Kuvaan. Tää on kyllä aika ajoin kysytään, että hei, tee se CrossFit WOD, se murfi. Mä oon sen tehnyt 2023 kesäkuussa yhden kerran, mutta voihan mä kokeilla parantaa sitä aikaa. Nyt kun mä laitoin tämän painoliivin päälle, niin alkoi tuntua ihan siltä, että tää oli ihan paska idea. Siis tää painaa tosi paljon. Tää on 14,5 kiloa, tää painoliivi. Elikkä kyseessähän on siis klassikko tällainen CrossFit-haaste, että juostaan maili, tehdään 100 leukaa, 200 etunojapunnerusta, 300 kyykkyä ja juostaan taas maili. Tää on semmonen tää on yksi niistä sellaisista kovimmista näistä klassikko-vodeista. Niin nyt yritän tänään parantaa tässä aikaa. En kyllä tiedä, 2 tuntia 13 minuuttia meni silloin. Teit sä kesällä vai talvella? Se oli kesäkuun loppua silloin. Mutta muistan, kun mä silloin sen tein, niin mulla ei ollut minkäänlaista sellaista ennakko-odotuksia siitä eikä mitään, vaan mä heräsin päiväunilta ja ajattelin, että mä muuten teen nyt sen murfi. Ja lähdin saman tien tekemään. Nythän mä oon tätä jo 2 päivää tässä niin kuin jännittänyt, että mitenhän tää menee. Ja Niina toimii tässä jonkunlaisena tsemppaajana ja piiskaajana. Silloin mulla ei ollut kukaan piiskaamassa, te olitte jossain, mä täällä yksinään tätä tein. Mua jännittää. Jännittääkö sua? Toivon, että sä oot nopea. Niin, ettei sun tarvitse kauan olla täällä. Täällä on 15 pakkasta melkein. Olisiko 14 näyttänyt auton mittaan? Voi olla. Mutta tehdäänkö niin, että sä lähdet Volvolla perään, mä lähden juoksemaan tonne. Kuvaat sit Volvosta, niin ei tarvii Ronea alkaa virittelemään. Sehän käy. Ja sit ei tarvitse tälleenkään kuvata. Eikä sun tarvitse vieressä juosta ja kuvata. Se ei onnistu. Niin. Lähdetään kokeilemaan. Ja hei, tästä vielä sellainen juttu, että näitä näkee välillä tehtävän, että joo, tein murfit. Että on tehty niin, että ripoteltu niitä. Et ensin on juostu maili, kyllä, mutta sitten on tehty vaikka 5 leukaa ja sitten 10 punnerusta ja jalkakyykkyä ja niitä sitten jyvitetty ja tehty. Mutta mun mielestä tämä kuuluu tehdä niin, että tehdään se jokainen osio aina kerrallaan ennen kuin siirrytään seuraavaan. Se on se alkuperäinen idea. Näin se on. Me lähdetään. Näihin kuviin. Tuosta ladolta on maili. Tai siis tuosta meidän saunalta ladolle on maili. Niin mä menen jo tohon saunan nurkalle oottelemaan. Ei, mä valehtelin. Sinne ei ole mailia, vaan sinne on vähän reilu 800 metriä. Eli ladolle ja takas on maili. Heippa. Tsemppiä. Kiitos. Minuuttia täyteen vaan ihan samoissa kuin silloin
23. Mä väittäisin, että nyt on lumintakin haastetta. Ehkä vähän. Sitten leuaveto tangon kimppuun. Mä muistan, mä viimeksi aloitin silloin tekemään vitosia vaan. Se on varmaan ihan hyvä. Katsotaan, miltä nyt tuntuu. Tää koko ajan väittää, että mä oon lopettanut reenin. Just. En tiedä miksi. Lopetitko reenin? Tuntuu pahalta kesken tekemisen, että ei se tosiaan yritä. Yllättävän paljon painaa toi. Mä 14,5 kiloa, eli reilu 30 paunaa. Se on vissiin 30 paunaa, mikä siinä pitäisi olla. Mutta yllättävän paljon se painaa toikin. Monta niitä piti tehdä? 100. Nyt on 20 kasassa. Kun ei viittis alkaa liikaa ahnehtimaan se äkkiä lyö korville sitten. Kyllä. Hyvä. Mä luulen, että seuraavaksi pudotetaan sinne 4. 25. Taas se sanoo. Lopetitko reeni? Kato. Mennä siinä puolella. Joo. Tuohon kun mä olisin kaatunut. Kato. Mä oisin laittanut vaan kameran kiinni. Se alkaa kumuloitumaan rasitus pikkuhiljaa. 29. Kohta ne on tehty. Kohta ne on tehty. Sä oot kyllä hyvä tsemppaa. Enkö? Joo. Kohta ne on tehty. Niin. Viimeis muistan, kun mä ajattelin, että no etunenä punnerukset on ainakin helpot. Ne oli ihan kauheat. Niitä on niinku 200. Okei. Mä tehdään se kuitenkin vaan 10 sarjoja. Nakuttelee menemään. Ne viimeiset oli sellaiset, että piti huilata maassa. Ja sieltä sitten niinku ottaa. Oli fiksu ja jätti 3. Kyllä. Tai Ei voisi sillä olla ole väliä, heikko. monta tekee kerralla, kunhan tekee. Heikko ja jätti 3. 35. 1/3 on ohitettu nyt. Mihin ne vetää ne maailmanhukut? Ainakin 40 minuuttia. Mulla olisi tavoittanut, että vitsi, jos pääsis alle 2 tunnin, olisi tosi kova. Se ois. Itseään vastaan haasta. 2 tuntia 13 meni siis viimeksi. Et vois kuvitella, että kun pääsee 50 yli, niin tulisi se, että puolet jäljellä. Mutta kun siinä vaiheessa se on niin loppu, että sit tulee se, että ei helvetti, että vielä on puolet jäljellä. Hyvä. 41. Niin ne vaan vähenee. Niin. Muistatteko äsken oli 29% vedetty, nyt on 45.
47. Kohta ollaan puolessa välistä tulee sellainen. Mä sanon, että siitä ei tule mitään sellaista. Mut kyllä mulle saattaa tulla. Yes. Sitten teet vaan 50 putkeen, niin päästään eteenpäin. 24 minuuttia nyt mennyt kokonaisaikaa. Hyvä. Meni alle 25 minuuttia. Maili ja 20. Maili ja 50. Niukka. Mä muistelisin, että mulla oli 43 minuuttia silloin 2023, kun mä olin saanut leuat tehty. Joo. Niin siihen on vielä 19 minuuttia. No niin. Mikähän tuot kello on koko ajan eri aikaa. Lopetitko ne? Joudut sä aina painaa. Me joudun vaan sanoa, että en lopettanut, että älä keskeytä. Niin. Siinä oli silleen, että keskeytetäänkö? Silleen, että kun tälleen tein, niin ei susta ole niin käynyt. Se vissiin lopetit. Kyllä. Ja alkaa ehdottaa varmaan, Mene sisään. että lopettaisitko jo Niin. Mitä jos lopettaisit? Sitten 3. Hyvä. 59. Eniten tässä ärsyttää se, että se mailin juoksu on vielä taas edessä kaiken tämän jälkeen. Sehän on joku juoksu. Se on ihan kauheata. Kun nostaa jalkaa ja... Se oli ihan kauheata. Siis... No mäkin on vissiin joulukuussa viimeksi, jos en mä juoksinko tammikuussa ollenkaan, niin tässä alkaa olemaan juoksemisesta aikaa. Muistan viimeksi mulla oli ongelmana se, että kun oli niin kuuma päivä, niin kädet, niin hiko oli niin kädet aukesi. Nyt ei oo Niin sitä nyt vaan. ei lähde nahat. 68. Kohta 32 minuuttia aloituksesta. On tullut hyvältä tahilla. Kyllä. Nämä kakkoset on mukavia vetää. 82. 88. Ei oo enää paha. Ei oo. 90. 92. 94. Ei me pysty vetämään kolmatta. Ei pysty. Se on roppa varmaan totutettu nyt vetämään kakkosia. Siellä tuli ihan seinä vastaan. Tee ykkönen. Yksenä. Yksenä. Menee alle 39 minuuttia. Nyt pitää vaan sitä kiittää. Menee 38-42. Hyvä. 38-51 on mennyt. Noniin. Tuntui ihan hyvä. Mä nimittäin, kun mä oon tehnyt diittoja viime aikoina, niin tuntuu, että ohentajat on niin tukossa, mutta ihan hyvältä tuntuu. Hyvä. Millaiset sarjapalautukset olisi hyviä tähän? Varmasti kaira kymppejä
ei pitkälle jaksa tehdä, mutta katsotaan. Tätä videota ei ole tehty yhteydessä Apple Watchin kanssa varmaan. Tätä niin paljon tässä kiukuttelee nyt. 40. Eihän se hyvältä tullut sekä. 50 tänne. Eli 1/4 punneruksista takana. Näette pitää olla tarpeeksi isoja. Tän jälkeen on 120 kasas, kun mä teen näin. Ei muuten naksua enää kyynärpääkään. Noniin, kyllä. Tän jälkeen on 140. Enää 60. Nyt 5 minuuttia on mennyt nyt. Yritetään. Mä huilaan niin, että hengityksen pitää saada. Otan 10. Hyvä. Menee. Oliko siinä? Oli. 65, 50. Nyt 300 kyykkyä. Ota huikan vettä välissä. Otan tällaisen leveähkön asian. Joo. Pääsen. Kolme. 73. 74. 75. 75. Sata 20. Oliko se siinä? Oli. Kuulostit ihan vanhalta mieheltä. En mä oo enää nuori. Et todella. Huhtikuussa 42. Mieti sitä. Niin, mietin. Muut 42-vuotiaat on varmaan nytkin jotain fiksua tekemään. Niille ei oo muuten kyykky puolessa. Kaksi 70. Kyllä. 30 enää.
10. No niin. Mä lähden jo juokseen heti, kun mä oon laittanut housuja kirjaimälle. Mä stoppaan tän jo. Ota sä auto ja Joo. aja perässä, kun Joo. päästä lähtee. Mä lähden jo. Heti huppaan. Se on siinä. Yksi, 4, 5. Aikamoinen parannus. Mä en saanut yhtäkään juoksuaskelta otettua. Tässä tokalla. Mulla on aivan astmakohtauksen partaalla. Siis todella. Ne ohi. Rauhoittu. Oli rajua. Tuo loppu. Ei pysty puhumaan, kun hyyskittää, niin oota hetki. Mä pistän pauselle, niin tasa hengitys. Nyt kun on muutama minuutin hengitys tasaantunut, niin mun tuli mieleen sellainen, nyt mä tiedän miksi mä en oo tehnyt pitkä aikaa tätä. Mä oon 23 viimeksi tehnyt ja nyt taas. Niin tää on ihan kauhea tää loppu tässä. Kun lähden niiden kyykkyjen jälkeen juoksemaan, yhtäkään juoksuaskelta en saanut otettua. Se oli ihan kauhea toi viimeinen maili. Se oli ihan hirveä. Mutta jos haluat haastaa itseäsi jossain tällaisessa, mikä haastaa vähän sitä kestävyyttä ja voimaa, niin mä suosittelen. Tää on semmonen kokonaisvaltainen. Että jos sulla on mielessä siellä joku armoton body, mitä mun pitäisi kokeilla, niin pistä sinne kommenttikenttään ehdotus. Näitä on kiva testata. Mä tykkään pistää itseäni likoon, mutta tää oli kyllä raju. Tää oli todella raju. Mä ootan, että sulla on jalka kunnossa, niin sä pääset tekemään. Naiset ei käytä muistaakseni lisäpainoa. Muuten sama. Musta tuntuu, että lähden juomaan nyt vettä ja otan proteiinijuoman. Menen ainakin lepäämään. Ihan vähäksi aikaa. En pitkäksi. Tämmöistä treeniä varten kannattaa ehkä huilata muutama päivä ennen kuin tekee. Ettei ole edellisenä päivänä ainakaan mitään ihan hirveettä. Toikin toi dataleukaa, se kuulostaa, että no eihän se nyt paha ole, mutta on se sitten, kun siinä on toi 14,5 kiloa lisäpaino. Kyllä se alkaa tuntua tosi rajulta. Nyt se on tehty. Nyt Hyvä. se on tehty. Seuraavan kerran taas sit joskus. Ja hienosti parani aika. Kyllä. No vielä tarkasta, mutta se oli jotain 2.13 tai sellaista. Niin nyt 1.45. Ja paljon vaikeammissa olosuhteissa. Nimenomaan. Niin vitsikö pääsis alle 1,5 tuntia tonne. Se olisi kova. Ja ne maailman huiput menee jonnekin 40 minuuttia tai johonkin. Siihen luokkaan. Hei! Tää video oli tässä. Kiitos kun katsoit. Nähdään pian.